kaistalla, hakee Vanhatalo. Vanhatalo tulee 2 metrin jässikkä, painaa kiekon päätyyn, Fabri painaa perään, Vanhatalo tupla. Ullander. Sitten nämä menee jälleen kerran mies nurinaa, tällä kertaa Petteri Niikkilä jälleen kerran ollaan nämä rangaistus aitiossa ja sitten nämä Vanhatalolla palaa käpy. Vähän Vanhatalo sinne myöskin HPK-pelaajien suuntaan huutelee, että ai. Lassi Vanhatalo. Kyllähän tää melkein menee tämä demonstrointi jo Arto Laatikais-levelille. Vielä kertaalleen tässä näkyy tämä tilanne ja sen jälkeen menee Lassi Vanhatalolla ihan totaalisesti kuppi nurineen. Ja tämän jälkeen nähdään kyllä sellainen näyttelysuoritus Lassi Vanhatalolta, että Maikkarinen kanaville hakemusta.